Mä oon Seija Kuuva. Mä oon voittanut Iskelmä Finlandia ja soin koko ajan joka paikassa. Mites kauan taitella, että tätä salailua jatketaan? No, jos tämmönen järjestely tulee julki, sit vedetään hirveet lömpit. 70 on uusi 60, vai mitä ne sanoo? Jumalattaret ei täytä vuosia. 70 on vain numero. Katso nyt kotona.